Tämä on niin, että nyt on puhuttu tästä vasta, meillä on puhuttu tästä väliaikaisesta kriisirahastosta ja nyt pysyvä kriisirahasto astuu voimaan 2013 ja sinne myös edellytetään, että on pankit ja nämä rahoittajat mukana. Tarkkaan ei tiedetä vielä miten, mutta tästä on lähdetty. Suomen takausvastuu olisi silloin yli 11 miljardia euroa ja riihikuivaa rahankin tarvitaan 1,4 miljardia euroa. Pitääkö tähän mennä mukaan? Kuka aloittaa? Hiljasta väkeä. Johannes Koskinen, ole hyvä. Joo, siihen on ehkä vaikea ottaa tarkkaa kantaa sen takia, että tarkkoja esityksiä papereita ei ole. Kyllähän tuo rakenteeltaan on sen tyyppinen, että siihen on hiukan helpompi mennä mukaan juuri sen takia, että siinä tämä rahoittajan vastuu voisi toteutua, että se päämalli olisi juuri tämän velkajärjestelyn kautta, jolla vakautettaisiin pitkäaikaisilla luotoilla, jossa koko porukka olisi tavallaan hankkimassa sitä halvempaa rahaa. Ja sosiaalidemokraatit olivat mukana tässä väliaikaisessakin vakausrahastoajatuksessa, mutta sitten se käytännön sovellutus, kun niitä rahoja on lähdetty jakamaan tähän mennessä Irlannille ja nyt varmaan pian Portugalille, niin se ei ole täyttänyt näitä kriteereitä, että siinä ei ole otettu tämä rahoittajan vastuu, siinä ei ole haettu niitä oikeita takaajia, niitä joiden maiden pankeilla nämä isot riskit ovat. Ja tässä tulevassa mallissa pitäisi näiden periaatteiden toteutua, sen jälkeen voidaan se hyväksyä, mutta tosiaan siitä on vasta nämä tarkemmat esitykset tulossa ja niiden pohjalta otetaan sitten aikanaan kantaa. Kiitoksia. Timo Heinonen, ole hyvä. Kyllähän se niin on, että joko me olemme Euroopassa tai me emme ole Euroopassa, joko me olemme eurossa tai me emme ole eurossa. Ei voi olla niin, että pullasta poimitaan pelkästään rusinat, vaan kyllä se pulla on sitten kokonaan syötävä ja oltava siinä mielellään siinä pöydässä, missä sitä pullaa jaetaan. Ja sen takia itse kannatan aktiivista Eurooppa-politiikkaa, eli sitä, että me olemme Euroopan ytimessä päättämässä näistä asioista ja etsimme nimenomaan sellaisia kumppaneita europöytiin. Nyt me ratkotaan näitä euron kriisejä, mutta meillä on esimerkiksi maataloustukikysymykset tulossa pian pöytään ja siellä pitää löytää ratkaisuja. Ja jos me katsotaan vaikkapa tätä taantumaa, joka meillä oli, niin mä olen edelleen sitä mieltä, että me ollaan enempi eurosta hyödytty kuin nyt on olleet nämä haitat. Kiitos. Timo Sinivuori ja sitten Risto Autio sen jälkeen. Ole hyvä. Yksi asia, mikä tekee tämän ongelmalliseksi, on se, että tässä ei ehkä ole riittävästi avoimuutta, että me ei nähdä sitä rahan liikettä ja kulkua. Me puhutaan valtavista määristä rahaa. Me puhutaan pysyvän rahaston 1,4 miljardin osuudesta. Me maksetaan jo pelkkää jäsenmaksua joka vuosi 1,8 miljardia euroa. Kaima puhui, europöytiin kaivataan kumppaneita. Mitä ne on ne europöydät ja mitä niitä ne on pöytiä, ne missä päätetään. Niin, tämä pitää tehdä, miljardipöydät pitää tehdä näkyvämmäksi Suomen kansalle. Ja silloin tämä kaikki epäluuloisuus varmasti myöskin hälvenisi, että näitä pitää tuoda enemmän näkyviin. Kiitoksia ja muistaakseni oli Risto Aution vuoro, ole hyvä. Joo, kiitos. Kyllä me ollaan tässäkin mukana ja se 1,44 miljardia, niin totta kai se on iso raha, mutta meillä hirveän vähän puhutaan siitä, että Suomi on itse asiassa saamapuolella noin 60 miljardia erilaisia vanhoja lainoja, mitä Suomi on antanut Euroopalle. Muun muassa 2008 syksyllä, kun Suomi ennen lamaa, niin Suomi lainasi rahaa vielä Hollannille, Saksalle ja Ranskalle. Että kiitoksia. Eero Yrjökoskinen, ole hyvä. Timo Heinonen toi tässä aika tärkeän näkökulman esille, joka koskee ylipäätänsä EU-päätöksentekoa. Se, jos Suomi tässä vaiheessa jättäytyisi näistä kriisirahastojärjestelyistä kokonaan pois, johtaisi vääjäämättä myös siihen, että esimerkiksi sen toivomukset EU:n yhteisen maatalouspolitiikan uudistamisen osalta, joka on myöskin tulossa tulevalla hallituskaudella päätettäväksi, jäisivät todennäköisesti huomioimatta. Ja siinä vasta iso potti onkin kyseessä. Juuri näin. Kiitoksia. Miten sitten, jos mennään siihen, että tällaista ei enää toistuisi, että ei jouduttaisi tilanteeseen, me joudutaan olemaan, mitkä ne keinot on ja sallitaanko niitä. Eli mennään tiukempaan ylikansallisen kontrolliin ja katsotaan ne budjetin ja katsotaan, että tehdään oikein, niin kuin Heimo Peltola tässä esitti. Onko tämä oikea suunta? Eero Yrjökoskinen, ole hyvä. Mä olen vakuuttunut, että ainakin verotuksen osalta on
välttämätöntä, että EU-jäsenmaat tiivistävät yhteistyötään. Tällä hetkellä erot esimerkiksi yritysverotuksen osalta ovat huikeita esimerkiksi Irlannin ja sitten Suomen välillä. Tähän on tultava muutos. Tähän sisältyy tietenkin myöskin ympäristöverotukseen liittyvä kysymys, joka toistaiseksi on ollut vaikea, koska siinä ei ole voitu edetä yhdessä rintamassa, vaan jokainen maa on toteuttanut, mitä on itse halunnut. Jos me halutaan oikeasti päästä kestävään yhteiskuntaan, niin on kyettävä myöskin EU-tasolla päättää ympäristöveroista samalla viivalla. Kiitoksia. Ja Johannes Koskinen, ole hyvä. Joo, tässä suunnitellussa talouspolitiikan koordinaatiossa sinänsä on ihan hyviäkin aineksia, että tarvitaan enemmän yhteistyötä ja esimerkiksi verotuksen harmonisoimisessa tämmöisen yhtiöverotuksen dumppauksen kieltäminen, jos paikalla olisi niin kuin minimitaso, ettei tehdä niin kuin Irlanti, että se houkuttelee yrityksiä muita maita selvästi alemmalla yritysverotuksella, yhteisöverotuksella, ja sitten kuitenkin joutuu muiden maiden apuun turvautumaan hädän tulleen. Tämän tyyppisiä tarvitaan, mutta tässä isossa ohjelmassa, joka nyt komission ja Euroopan neuvoston puolesta tuli, niin näkyy se kädenjälki, että meillä on harvinaisen porvarilliset valtiohallitusten päämiehet Euroopassa tällä hetkellä, ja se oli hyvin oikeistolainen linjaltaan tämä ohjelma. Siellä on unohtunut tämä työn ja Eurooppa, sosiaalinen Eurooppa, että meidän pitää yhdessä rakentaa hyvinvointiyhteiskuntia kaikkiin Euroopan maihin, pitää huolta korkeasta työllisyyden tasosta ja antaa työntekijöille myös oikeuksia, ei vaan pitää heitä niskalimassa töitä pakotettuna ahertavina, niin kuin tässä puhtaassa kuriajattelussa helposti näihin papereihin tulee. Siellä on esimerkiksi tämä... Kiitoksia. Meillä loppuu pian aika, niin Timo Heinonen, ole hyvä. Joo, Heimo Peltola toi perussuomalaiset tässä hyvin vahvaksi Eurooppa-puolueeksi, ja se on tietysti ihan mieluisa uutinen, kun ymmärsin, että he ovat olleet ennemminkin eroamassa EU:sta. Itse kannatan sitä, että meillä tulee tätä valvontaa budjetteihin, jota myös Heimo Peltola esille toi. Stressitestit on pankeissa, se juuri tähän, mitä kysyttiin. Ja jos meillä on yhteinen raha, vaikka meillä ei yhteistä talouspolitiikkaa olekaan, niin kyllä meillä pitää olla sellaiset pelisäännöt, joita voidaan valvoa. Sen sijaan demareiden kanssa olen eri mieltä siitä, että en lähtisi kehittämään eurooppalaista talouselämää siihen suuntaan, että meille tulisi yhteistä verotusta tai yhteisiä vaatimuksia verotuksen suuntaan. Eli jokaisella maalla pitää olla oma oikeus verotusratkaisuihin, mutta taloutta pitää valvoa yhdessä. Kiitoksia, ja Heimo Peltola haluaa kommentoida, ole hyvä. Joo, mä haluan kommentoida sitä, että ollaan nykytilanteessa. Nyt pitää tarkastaa ja mennä tämän linjan mukaan. En suinkaan ole hirveästi EU-vastainen, tämä on minun oma mielipiteeni. Kuitenkin, jos se saadaan toimimaan, niin mikä, ettei me voida siellä olla, mutta meidän porukassa on paljon semmoisia, jotka eivät siellä halua olla, mutta ainahan sopu on niin kuin paikallaan ja sillä tehdään yhteistyötä.